Niin, Jouko Parkkinen, siinä kampparipeli on nyt takana taululla 12-1 Luistin seuralle. Summaappa lyhyesti, että miten tässä peli sujuu. No ihan loistavasti. Eihän tuo ole mitään. Taululla lukemat, niin sehän näyttää se, missä mentiin. Että ei annettu kaverille mitään eteistä. Taktiikka oli etukäteen sovittu ja normaali pelillä lähdettiin liikkeelle. Totta kai. Vaikuttiko mitenkään? Siinä oli pari poisjääntiä, Urho Sjögren sairaana, Jyri Karjalainen sairaana. No totta kai se kuormittaa sitten pelaajia, että kun ei ole vaihtomiehiä, niin näillä mennään mitä on. No. Mites nyt tästä eteenpäin kausi jatkuu, niin mitkä on joukkueen tavoitteet? No en näe jo ykköspaikka mahdollinen ainakaan meidän käsissä. Tämä kakkospaikka on nyt tähän tämän ja sitä kautta loppupeliin. Aivan. Ja siellä sitten tavoite on? No, mahdollisimman korkealla. Aivan, hyvä. Miten jos lyhyesti summaisit tätä kautta tässä vaiheessa, niin miten joukkueella kausi on sujunut? No, pienen notkahuksen jälkeen taas ollaan palattu omalle tielle, että näyttää tosi hyvältä. Joo. Kolme uhkaa lähtee 17 ikäluokkaa MM-kilpailuihin, Drammeniin tai EM, Open EMiin. Kuinka näet, että heidän panos sitten kisojen jälkeen omalle joukkueelle? Mitä arvelet, että sieltä on tuliaisia? No, toivottavasti taas oppia lisää. Mm. Sitä kautta taas tuo omaan joukkueeseen jotain lisää. Joo, hyvä. Joo, kiitoksia ja onnea voitosta. Kiitos.